Vitsi. Onhan se Brädi aika vilkas kaveri. Että... Ei saaks tää joku tää kameralle nyt? Hyvä, että tähän voi olla kuitenkin. Niin. No tänään treenin jälkeen niin harjoiteltiin vähän kääntymistä. Nyt mä muistan kyllä sitä kysymystä. Oliko siinä? Tuplamikki. Firman kortilla on tehty uusia vehkänä. Tykkää jaksosta ja tilaa Liiga Läpimurto YouTube-kanava ja saat aina ensimmäisten joukossa tiedon uudesta jaksosta. Lokakuussa käynnistynyt ja monella tavalla poikkeuksellinen liigakausi saatiin päätökseen toukokuussa. Red Bull Läpimurto-dokumenttisarjan kolmannen kauden viimeisessä jaksossa palataan kauden aikana koettuihin parhaisiin hetkiin ja tunnelmiin. Sitten kun olisin 14-15, niin vaihdoin sitten tepsiin vähän isompiin kuvioihin ja sitten lähti täällä. Oikeastaan rakastui koko laji silloin ihan ekoista kerroista lähtien. Aina pelannut täällä ja junnuista asti ja pikkuhiljaa eteenpäin ja ylöspäin. Ja... Tänne eteläänpäin lähdin vähän niin tätä liiga-ympyröitä haistelemaan vähän enemmän. Että... Ihan hyvin on niin kuin päässyt mukaan tänne, että paljon nuoria. Ja tuttuja myös, niin on ollut kiva tulla tänne. Tuossa toukokuun puolessa välissä me muutettiin tänne, että mä oon tuon Helenyksen kanssa ollut kämppiksenä. Ja... Siitä lähdetään kamppailemaan, että päästään liigas pelaajaa päässä saisi niinku se ehjän kauden. Kyllä tietää, niinku, että ketä sit syyttää, jos ei olekaan hyvässä kunnossa. Oli mulle iso apu, se auttoi mua paljon kentällä ja oppi siltä tosi paljon. Että se vei kyllä mun omaa peliä aika paljon eteenpäin. Ja... Nyt on taas uusi kausi, vois kuvitella, että pääsis koko kauden liigassa pelaamaan, jos hyvin pysyy omalla tasolla. Toivottavasti pystytään tällä kaudella lunastamaan taas omat ja joukkueen odotukset. Ja tietysti yritetään saada mestaruus tänne Raumalle pitkästä aikaa. Se on varmaan joukkueen iso tavoitteena. Kyllä pelaaja aika nopeasti itse huomaa, että kilpailutilanne on käynnissä siinä vaiheessa, kun ei mahdu pelaamaan. Joku voi ottaa sen sun paikan, jos et sä tee niinku hommia hyvin. Et... Ollaan yritetty elää mahdollisimman kuplamaisesti tuossa joukkojen kanssa nyt. Et... Ei se helppoa, jos toinen vetää vieressä tai itse vetää reenissä hyvin, mutta ei kuitenkaan saa kunnia pelata. Että... Huolissani en ole, koska nuori pelaaja tarvitsee uran vaiheella myös niitä alamäkiä. Sellaisia otteita ei vielä näkynyt, mitä olisi itse halunnut. Mutta... Sitten kyllä sieltäkin tulee palautetta välillä, se on mennyt huonosti tai mennyt hyvin. Että... Kyllä se niinku tuo sitten itseluottamusta kanssa, kun... saa niinku vastuuta ja peli kulkee. Eka erä on ollut tosi huono, niin kyllä siitä on sit saanut kuulla. Kun... Vastuu kasvanut vähän, mitä pidemmälle kausi on mennyt. Ja... Tuntuu koko ajan, että kehittyy niinku vuosi vuodelta ja hommat menee parempaan suuntaan. Niin... Jos vähän hahmottelee ennen peliä niitä asioita, niin ne voi auttaa sitten, kun se maalintekopaikka tulee. Ja... Onhan tuossa käytännössä jono tuossa takaa, että ketä haluaisit jotenkin tämän paikan, niin voit aina sinne miettiä joka aamu, kun heräät, että kuinka moni muu haluaisi olla sun paikassa. Sen KPS kun pysyy. Yhdestä. Kamma! Siin. Onhan se Brädi aika vilkas kaveri. Että... Ei saaks tää joku tää kameralle nyt? 4-1. Ei mitään käyttää. Äijä on ihan huudus, kun mä voin. No siis painissahan me voitaan sen joka kerta, et ei sillä ole mitään palaa siinä. Hi, here is Anton. Yeah, I'm very excited to be a part of Panthers organization. No kyllä mä tiedän heti ennen kuin mä tulin tänne, että ne pelit voi olla aika tunteikkaita. Viro ainakin näyttää. Niin ehkä golfarin eniten, että... Oi per... Ja vielä näyttää, että taivaallakin aurinko paistaa ja Naantalissa on varmaan plus 30 astetta vieläkin. Ja... Mä juo. Mitä? Mut putta, mä oon vedes. Ei nähnyt mitään koko aamuja eläkin. Hyvä, että muistaa mitään koko aamuja. No niin, me otetaan Aatunkaan 3 leikkimistä kilpailua kiekon kanssa, niin katsotaan kummin on paljon. Ei! No niin, ei lasketa. Paina, vielä nosta, viimeinen nousu.
Siellä ei ole äijät maaleja ihan hirveesti. Oi oi. On ammuttu pihapeleissä ja takapihalla. Kauden aikana nähtiin uutena ohjelmaformaattina myös läpimurtopelaajien välinen haastekisa. Hienoa. Vasemmalla ei saanut kohonettua. Ei nyt joku kuusi ohi tälleen. Ei kohonnut vasemmalla. Puhalla. En mä löydä maila. No niin. Pimiää on. Puolet radasta menee puhtaasti, mutta sitten hieman siellä laseissa alkaa sumentua. Missä on kiekko? Sieltähän se löytyy ja näin tullaan hyvän näköisesti. Vasen, eikö oikee? Edessä päin, niin kuin Emil Viro siellä huutelee. Siitä otetaan väärä kiekko mukaan. Se on helppo. Onpa vaikee veli. Hei, ei kiertänyt kiekko. Hei, kaksi kertaa. Mitä tässä ei oo? Jotain teippiä. Tässä on yksi tällainen pieni reikä. Hyvän näkö. Missä mun kiekko tossa? Sieltä lähdetään liikkeelle. Maksimipisteitä ei tästäkään ole tulossa. Sieltä tulee Aatu. Aika kävelevin askelin. Sitten käänny. Oliko siinä? Vaikka asialla ovat ammattimiehet, niin kaikki otot eivät aina mene ykkösellä purkkiin. Seuraavaksi hieman materiaalia kulissien takaa läpimurtosarjan kuvauksista. Ja tää kaulasuoja nyt on mitä on, mutta se on hyvä. Laita vähän hitaammin ja nopeammin. Mitä hitaammin ja nopeammin? En mä sano, että mä noin hyvä. Mä oon sanonut, että mä osaan. Sitten kun meillä oli, tää oli tämmönen nopea, ei tarvitse paleltua sen enempää. Mun pitää luistella viivet. Pitääkö? Yes! Ei tarvitse kuvata. Kampea oikein ihan hyvin sen pelattuna, siis ei tää ihan ole. Toivottavasti mahdollisimman nopeasti saadaan taas katsojat halliin. Mitä? Mä olin sanomassa, että mulla on joku hyvä juttu tuossa. Niin kuin yhtenäisesti vaan yksi jääreenipäivä, että iltapäivä olisi vapaaehtoisin ja otaks mä uudelleen kokonaan. Se varmaan kuuluu. No tänään treenin jälkeen niin harjoiteltiin vähän kääntymistä. Mä muista kyllä sitä kysymystä. Isoin kala, minkä olet saanut? Yli 10 kiloa. Siis tässähän saa myös valehdella. Niin mä valehtelin. Mulla on väärä sivusta alla. Onks meillä levottomia jutut kaikista? No se on vähän semmonen, että se ehkä sovittaa kameraan. Uusia haasteita. Totta kai tää on jokaiselle joukkueelle omanlaisensa. Tuplamikki. Firman kortilla on tehty uusia vehkeitä. Kiitos. Mä menen seuraavaan. Oli kyllä huono. Hei! Jaska palaa ränne, hyvä! Olis ollut paikki, se otan paikka. Ei siihen! Tuli kiekko päähän. Ei on painojen kanssa aika vahva, mutta sitten kulmassa ihan mikki hiiri. Kato tota jätkää. Googletaan, että miten syhän puikalla. Sellain puoliksi tehdään kaikki hommat. Toinen tekee riisiä, toinen kana. Sillä mennä. Itse osaan jönglaaraa. Toi ihan kumpi saa? Jönglaaraa. Vähän toski just pomppii. Pitää niinku patu kuitenkin vähän pientä kuittia antaa, että on aika tommonen ilmanen kuitenkin. Ota pakin paikka! Ota pakin paikka! Meikä ite menettää kiekon tässä.
Ei tainnut pelata Puutio enää tässä pelissä yhtään vaihtoehtoja. Ketsuppi ei sinällään tässä määrin kyllä kuulu urheilijan ruokavaliosta. Suht epätäväistä, mutta... Viime sporttiin vastaan Virolla onko omasta päästä vaihtoehtoja, jos varmaan... Äijä kylkeä. Se on vähän harmitta, kun... Ole. Hyvä, että tänään vaan ratkuttekin. Niin. On muistanut hypätä nyt tänne. Nuoret pelaajat nousivat kauden aikana isoihin rooleihin omissa joukkueissaan. Useampi läpimurtopelaaja pääsi pelaamaan myös vuodenvaihteessa nuorten MM-kisoissa. Tulokaskaudet ovat nyt takana, mutta uran parhaat vuodet ovat jokaisen pelaajan kohdalla vielä edessä. Uudestaan Kestner Pärssinen! Ja yhteen yhteen ottaa kaunis ylivoimamaa. Anton Lundell show! Ja matkalla Nikkanen! Ja hei tuli! Mutta Tieksellä maalin jälkeen saa osumaan. Maalista ohitse seuraava paikka ja seuraavasta vaihdosta 4-2. Se on mukana. Laukaus olas ja Bettman pistää kiekon maan.